tai sama resoluutio kaikissa. Sitten 3 hardware-buttonia tällä alla. Haku, aloituspainike ja sitten taaksepainike. Sitten on erikseen volyymi, up-downi, kamerapainike dedikoitu. Ja sitten USB ja sitten virtapainike. Nämä on ne speksit, mitkä pitää olla. Sitten siinä pitää olla akselerometri ja sitten GPS pitää olla mukana. Ja jos lähdetään siitä, että miltä se näyttää, eli tämä on se, kutsutaan näitä live-tileiksi osa näistä. Eli käyttöliittymä on periaatteessa näin, että sulla on näitä erilaisia tileja, ja sitten näistä sä pystyt sitten siirtymään toiseen tilaan. Tässä ei ole nyt mitään tietoa, mutta tähän sä pystyt integroimaan sun Facebook-kontaktit, nähdä, että mitkä on uudet statuspäivitykset ja näin suoraan sun osoitekirjeistä. Ja sitten samalla lailla, jos siellä on jossain esimerkiksi, meillä on tällainen juttu kuin Smart Design, koska meillä ei ole moniajaa tällä hetkellä. Se, että miten me ollaan optimoitu se, on esimerkiksi, jos sulla on osoitetietoja jossain. Sä klikkaat jotain osoitetta. Se automaattisesti avaa Bing Mapsin, näyttää sulle se osoitteen siellä. Jos sulla on sun osoitekirjassa joku osoite, niin sä pystyt menemään sieltä suoraan näkemään. Että tavallaan niin kuin pyritään tehdä sellaista, mikä oikeasti on se käyttäjä, mitä se oikeasti haluaa. Eikä niin, että se menee sitten sieltä pois ja sitten avaa se erikseen se karttasovelluksen. Toinen on, että meillä on integraatiomahdollisuus erilaisiin sähköpostijuttuihin. Exchange-osalta esimerkiksi sekin tilanne, että sä voit olla useammassa Exchange-ympäristössä kiinni samaan aikaan. Sitten meillä on selain, se oli äsken puheen alla. Tässä näin. Samat pinch- ja zoomausjutut kuin iPhoneissa tai Androidissa. Ja sitten tätä nopeutta nyt mä en osaa sitten. Onko teillä joku benchmark-testi mielessä tai joku sivu, joka latautuu yleensä hitaasti? Microsoft.com. Ja niin tällä hetkellä, koska meillä ei ole suomen kielen tukea tässä vielä, niin se myöskin tarkoittaa sitä, että meillä on koska tässä on aika kehittynyt tämä oikolukutoiminta, että se periaatteessa siinä vaiheessa, kun sä kirjoitat tätä väärin sinne päin, niin se osaa englannin kielellä tosi hyvin aistia sen. Jos sä näpäytät vähän sinne päin, niin se osaa yhdistää niitä sanoja tai kirjaimia siten, että se yrittää tehdä niistä järkeviä lauseita. No tässä nyt tuli. Tämä oli itse asiassa mobiiliversio, tämä oli vähän huijausta. Että se latasi aika nopea. Mä tuossa just sain Twitterissä, mä yritin kysellä, että miten toi toimii niin kuin tuossa desktop-saitti. Mä laitoin nyt painoa just purliin. Niin toi yksi tyyppi mä en tiedä onko se... Ei tää nyt niin hidas olla. Siis mulla on ittenä ollut aikaisemmin Symbianin kanssa. Kyllä ei tää niinku siihen verrattuna ole kyllä. Joo, se on siihen ei paljon tarvitse. No. Tänään ei ole Nokialaisia tarkoittaa. Ja periaatteessa, kun se sovelluskehittäjänä teet sun sovelluksen, tällä hetkellä sun pitää huolehtia siitä sellaista niin kutsutusta tombstorming-ilmiöstä. Eli se mitä tapahtuu, jos sun tulee puhelu, sun sovelluksessa on jotain dataa, että se tallennat dumpin siitä sun sellaisesta datasta, mikä siinä äsken siinä sovelluksessa oli. Ja sitten jos on tarpeeksi muistia puhelimessa tällä hetkellä käytössä, se pitää ne datat siellä muistissa. Jos ei, se tappaa sen prosessin. Ja sitten kun se seuraavan kerran avaat sen, niin se avaa niinku uudestaan. Mutta käytännössä sitten sovelluskehittäjänä sä voit huolehtia siitä, että se avaa sitten just ne jutut, mitkä sulla äsken jäi kesken. Ja siis vaatiiko se puhelu sen oma prosessi, että sen takia, koska siinä on moniajolla niistä? Mun mielestä joo, siis puhelu tai mikä tahansa muu sellainen tilanne. Joo, kyllä. Et se on tällä hetkellä se tilanne. Eli tilanne käynyt nyt se, että onko tuossa sama ongelma, että se, jos vaikka Spotify on tuolla, niin sitten pitäisi edelleenkin tehdä silleen, että se Spotify on koko ajan päällä. Kyllä, okay. Mutta miettii mikä kilpailu on, niin katsotaan nyt, että mikä. Kyllä mä en halua promisvareja sanoa täällä yhtään mitään. Niin, mutta siis tarkoitankin vaan sitä, että ylipäätään sillä on mikä tahansa niin semmoinen sovellus, joka pitää esimerkiksi soittaa jotain. Niin sitä kyllä. Meidän natiivisovellus niin, pystytään ajattaa. Se on se juttu. Sama, eli käytännössä hyvin pitkälle samalla mikä oli iPhone. Kyllä, silloin ensimmäistä versiota. Mutta tämä on ensimmäisen sukupolven laite. Kyllä. Niin kuin, sitten tässä Bing Mapsissa on karttaominaisuudet. Sä pystyt itse asiassa laittamaan tänne myöskin, että se hakee dataa muualta. Sitten Office-integraatio on todella mielenkiintoinen sitten taas, koska se, just kun mä puhuin, että tämä on yksi puhelin, jossa on oikeasti cloudi mukana, niin esimerkiksi Office,
niin kaikki nämä sun dokumentit ja jutut tallennetaan tonne SkyDriveen, joka on meidän ilmainen 25 gigaa. Se on palvelu, johon sä pystyt tallentamaan kaikki sun data. Ja sä pystyt avaamaan täältä samat dokkarit, mitkä sä pystyt avaamaan työpöydällä, tehdä niistä jotain muutoksia. Tietenkin kevyesti, sä et voi mitään pivot-kaavioa siellä hirveästi pyörittää, mutta sä voit ainakin lukasta jonkun läpi, tehdä jonkun yhden rivin lisää ja tämän tyyppisiä. Tai tehdä muistiinpanoja, jotka sitten automaattisesti tulee myöskin sun työpöydälle, esimerkiksi OneNoten kautta. Ja OneNoteissa on esimerkiksi sekin, että suoraan tuki siihen, että sä voit ottaa kameralla kuvan, ja sitten sun OneNoteissa, joka on sun PC:llä, sinne tulee ne samat tiedot. Että tavallaan niin kuin muistiinpanojen tekemiseen. No, puhelinpuolella kaikissa laitteissa on onneksi kunnon radiot, eli on myös UMTS 1800 ja 900 tuki, toisin kuin iPhoneissa oli vähän aikaisemmin. Ja sovelluskehittäjille, jos te liitytte sovelluskehittäjiksi, saatte 3 laitteeseen devaamiseen ja testaamiseen ja saa liittää näitä. Ja sitten taas jos sä DreamSparkin kautta meet, niin silloin sä saat yhteen laitteeseen sen jutun. Ja sitten jos lähdetään sellaisiin ihan pieniin juttuihin, niin kuin no laskin ei ollut se esimerkki, minkä haluaisin se näyttää kellosta esimerkiksi. Että yritetty Onko toi kapasitiivinen? On. Sekin on vaatimus. Kaikki laitteet pitää olla kapasiteettisia. Nyt kun sä teet uuden kalenterimerkin tai herätyskellon, niin tällä esimerkiksi vaihdetaan kellon aika. Vähän niin kuin iPhoneissa on se diali. Vähän sen tyyppinen, mutta sama niin kuin käyttöliittymäpuolen juttu. Ja mitäköhän muuta nyt tästä. Tällä hetkellä kun meillä ei ole sitä dataa, niin mä en valitettavasti pysty näyttämään sitä siistiä Facebook-integraatiota. Täällä on kyllä VLAN päällä, mä laitan siihen. Ai jaa, okei. Okay. Mutta haluatko laittää suomen Facebookin tähän? Voin mä laittaa. No, se on mun Google-accounti, Facebooki, Windows Live. Ja odotetaan vaikka nyt se Facebooki. Ja nyt mä tarvitsin sun password. Kone aina muistaa. Sillä menee vaikka ottaa pullaa ja kahvia, jos sitä on vaikka paljon. Ei, tuo on muuten maistuu.